rushing through my veins. Got me going off insane. I'm feeling like an animal. No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jon Oloksen ja terve. Tulo uuden video pari. Tämä video aiheena on, että vuoden 22 ensimmäinen pikku lauantai-päivä. Joo, tänä on vuoden 22 ensimmäisen pikku lauantai-päivä. Kyllä, aika menee tosi nopeasti. Maanantaina seuraavaksi töihin mennään maanantaina 10. päivä töihin. Joo. Mä tilasin täksi päiväksi 2 annosta ruokaa tuolta ruokapaikasta, mistä mä tilan, niin tilasin itselleni 2 päivää, koska huomenna ei oo auki, koska huomenna loppiainen. Loppiainen, kyllä. Kohno taas nuuttipukkipäivä. Ja nuuttipukkipäivän jälkeen Ville Nurminen julkaisee uutta biisiä. Eli 14. päivää. Joo. Joo. Viikonloppuna pitäisi varmaan vähän siivota. Kyllä. Mutta joo, se on sitten moro. Ei ole pakka katsoa, mutta tila, jos haluat nähdä hauskoja videoita. Joo. Tilaa kanavaa.